Hei, olen Outi Kauppala Kouvolan pääkirjastosta. Pidän kovasti lukemisesta ja yksi suosikeistani on Laila Hirvisaari. Kerron tässä videovinkissä, miksi pidän hänen laajasta tuotannostaan. Laila Hirvisaari on myynyt Suomessa yli 4 miljoonaa kirjaa. Hän on painosten kuningatar ja hän on julkaissut kirjoja 5 eri vuosikymmenellä. Esittelen tässä vinkissä 3 hänen laajaa romaanisarjaa, joista 2 ensimmäistä hän on kirjoittanut nimellä Laila Hietamies. Hirvisaaren kirjoissa on 2 suurta teemaa, naisten elämä ja historia. Hän punoo nämä 2 aihetta hienosti yhteen, luo eläviä henkilöitä, joihin on helppo samaistua, jotka tuntuvat läheisiltä ja joihin voi jopa kiintyä. Lisäksi Hirvisaari on mestarillinen tarinankertoja, eli kun juonen päästä saa kiinni, niin kirjat yleensä vievät mennessään. Hirvisaaren kirjoja pidetään yleisesti naisten kirjallisuutena. Ja sitä ne ovatkin sanan positiivisessa mielessä. Ne ovat naisen kirjoittamia ja kuvaavat naisten elämää ja kokemuksia. Hirvisaaren romaaneista on tehty väitöskirja, jossa todetaan, että hänen kirjallisuuden lajinsa tarjoaa lukijalle samaistumisen ja eläytymisen vahvoja kokemuksia. Ne eivät niinkään ole pelkkää pinnallista viihdettä tai pakoa todellisuudesta. Kirjoissa on toki sijansa rakkaudella ja romantiikalla, mutta ne tapahtuvat aina aikansa kontekstissa, Suomen historiassa, Karjalassa, Venäjän lähialueilla. Juuri nämä ovat Laila Hirvisaaren ominta aluetta. Laila Hirvisaari tekee valtavasti tutkimustyötä ja haastatteluja, kun hän perehtyy aikaan ja paikkaan, josta hän kirjoittaa. Hän on sanonutkin, että lukija ei saa kirjassa nähdä sitä lähdeaineistoa, jota hän käyttää. Mutta ulkoisten asioiden on kirjassa pidettävä paikkansa. En ollut kouluaikoina yhtään kiinnostunut historiasta, mutta samoihin aikoihin jo teini-ikäisenä luin ensimmäisen Hirvisaaren historiallisen kirjasarjan. Ja minun täytyy antaa hänelle sekä muutamalle muulle kotimaiselle naiskirjailijalle iso kiitos Suomen historian opettamisesta kaunokirjallisuuden avulla. Esittelen tässä lyhyesti 3 Hirvisaaren pitkää kirjasarjaa, jotka ovat minusta olleet vaikuttavia. Ensinnäkin 80-luvulla julkaistu Kannassarja, joka lähtee romaanista Mäeltä näkyy toinen mäki. Se alkaa 1920-luvulta ja siinä seurataan yhden kylän ihmisten elämää talvi- ja jatkosotien läpi vuoteen 1945. Kylässä on monenikäisiä ja erilaisissa elämäntilanteissa olevia naisia, joiden tuntoja Hirvisaari kuvaa. Hän onkin saanut nimenomaan tunnustusta tässä sarjassa muun muassa nuoren naisen tunteiden tulkkina. Tämä Kannassarja on minusta kovin tärkeä juuri siksi, että siinä kuvataan Karjalan evakkojen siirtolaiskokemuksia, sodan jaloista pois lähtemistä ja oman kodin jättämistä. Evakkous kuuluu kuitenkin edelleen monen suomalaisen perheen ja suvun historiaan. Sodista on paljon miesten kirjoittamaa tietokirjallisuutta ja on ihan tärkeää, että tätä tietoa täydentää naisten kirjoittama kertomakirjallisuus. Tähän Kannassarjaan kuuluu 5 romaania. Laatokkasarja alkaa kirjalla Pilvissä taivaan laiva.
Sen tapahtumat lähtevät Vienan Karjalasta 1800-luvun lopulta ja yltävät aina 1930-luvulle. Tähän ajanjaksoon mahtuvat niin Suomen sortokausi ja sen vaikutukset Karjalassa kuin Venäjän vallankumous. Kuvaukset Solovetskin vankileireiltä ovat rankkaa luettavaa, eivätkä ole ihan tyypillistä naisten kirjallisuuden aineistoa. Sarjassa käydään myös syvällistä hengellistä pohdintaa. Tähän sarjaan kuuluu 6 kirjaa, ja viimeistään tämän myötä Laila Hirvisaarikin ruvettiin ottamaan vakavasti niin sanottuna oikeana kirjailijana. Uusin pitkä sarja on 5-osainen Imatra-sarja, joka alkaa romaanista Kruunun puisto. Siinä keskuspaikkana toimii Imatran valtionhotelli, jossa venäläinen ylhäisö lomailee ydellisesti. Rinnalla seurataan tavallisten suomalaisten työläisten elämää Ritikan rannan työläisasunnoissa. Sarjan päähenkilönä on nuori nainen, joka työskentelee valtionhotellissa. Sitten taas toisaalla Ritikan rannassa tutustutaan vahvaan ja tarmokkaaseen työläisnaiseen, joka nousee kansan edustajaksi. Nimenomaan vahvat naiset ovat tyypillisiä Hirvisaaren kirjoissa. He toki rakastavat ja rakastuvat, ja miehet ovat osa heidän elämäänsä, mutta he elävät omilla ehdoillaan. Viimeisessä osassa Pihkovan kellot Hietamies tuo esiin sitä rankkaa työtä, jota naiset tekivät sodassa rintamalinjojen takana sotasairaalassa. Laila Hirvisaari on menestyneimpiä suomalaisia naiskirjailijoita. Näin ei ole ollut ihan aina. Lukijat pitivät hänestä jo esikoisteoksesta alkaen, mutta kirjallisuuskriitikot järjestelmällisesti mitätöivät hänen teoksensa 70- ja 80-luvuilla. Suomalaiset naiset ovat kuitenkin lukeneet, lainanneet, ostaneet ja rakastaneet Hirvisaaren tuotantoa. Ja se on paljon se.